Moikkelis moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Eeva on tuolla imettämässä vauvaa ja neitsi tuli nyt peseen hampaita ja tälleen. Siis tänäänhän on siis keskiviikko ja kello on 10.30. Kello on syksy 10.30, kun sitä tulee reilty pitkin yötä tuossa, niin sitä tulee nukuttua silleen niinkö pätkissä sitä tänne asti. Ja niin, tää on ihan kiva, kun pystyy vielä nukkua, mutta ensi viikolla meikä enää pysty nukkumaan, meikä lähtee vähän tekemään töitä, niin pitäisi tehdä aikaisin. Ei saa, että sieltä tulee vähän sitten massia. Täällä se tämä veijari vaan. Onko nyt masu tänne? Ihan ainakin märkä. Jep, kuuluu kiva ääni. Se on vaan tommonen pumppu vaan, mikä tuossa ääntelee. Oli pakko tulla vielä hetkeksi köllettelemään tänne tämän kaverin kanssa, kun tämä on niin ihana. Joo, vois ruveta jälleen keitteleen kahvia. Tuo kello ei ole sitä oikeassa. Nyt meitsi vetää yhden mandarinin naamariin. Ottakaa meikä jonglööraa. Hankala yhdellä jonglöörata. Nyt näillä on kolme. Joo, en ehkä näillä kuitenkaan. Tultiin käymään Lilin kanssa pihalla. Joo, hrrr, täällä on kylmä. Kattakaa, me alettiin kasvattaa Lilin kanssa tämmösiä sieniä täällä. Ja sitten tämmösiä, mä en muista mikä tämän lajikkeen nimi oli, mutta se oli joku... No ihan perun näköisiä. Sitten täällä on nämä meidän isoimmat kasvustot täällä näin. Aivan jäätävästä. Eikö oikeesti mitähän nämä on? Ihan jäätäväkö täällä kasvaa jotakin tämmösiä sieniä vaan. Hyi. Älä välillä mee nuuhkimaan niitä, kun oot kohta ihan piliivessä tai meet ihan sekaasi. Tai nyt lähdetään sisälle, kun täällä on vähän kylmä. Sitten lähdetään käymään kunnolla lenkillä jossain vaiheessa, kun laitetaan kunnolla vaatetta. Tämä oli vaan tämmönen pikainen pihalla käynti, tämmönen visuulla käynti. Paikka. Saa mennä. Mä nyt ajattelin soittaa vähän tolle meidän pojalle kitaraa. Mä alkan nyt opettelen kitaraa. Tänään mä ajattelin oikeesti niin aloittaa kunnolla opettelemaan. Mä opettelen varmaan soinut ensimmäisenä, mutta jotakin kappaleita siis opetella. Mä osaan yhtä ainutta kappaletta pikkasin. No niin, poika, kuuntele ihan. En minä oikeesti osaa. Mutta poika ainakin tykkäsi. Se ainakin meni eti ihan rauhalliseksi ja ihan niinkö uneliaksi. Siis tää tykkää hirveesti musiikista. Ainakaan pistää jotain lauluja soimaan tai soittaa pianoa tai laulaa, niin tää on niinkö aivan näkee, että se oikein niinkö kuuntelee tai silleen tykkää. Tykkää kyllä niinkö ihan just niinkö isänsäkki ja äitinsäkki ja koiransäkki ja kaikki sukulaisensäkki varmaan melkein aina. Se keltä mä kävin jostain tän pianon, niin se antoi mulle tämmösen aikuisten kitaran eikö siis akustisen kitaran alkeiskurssiin tämmösen vihkon mukaan, niin mä tästä nyt opettelin kaikkia sointuja ja sun muita kivoja jutskia. Etsi vähän opetteli sointuja, niin katsotaanpa miten mä osaisin säästää tätä yhtä laulua. Meillä on metsässä nuo... Hei, vaan tää uusiksi. Meillä on metsässä nuotiopiiri, missä miten tää meni? Kuusten kuiskes soi. Mut siis mikään ei päivässä kautta aamussa oo parempaa, tai siis parempi tunne kuin se, että saa aamukahvin tai päiväkahvin. Tää on periaatteessa oikeesti jo niinku päiväkahvi, mutta siis kuitenkin, että saa juo kahvia päivällä tai päivässä, tai siis saa juo kahvia, niin se on niin hyvä tunne kyllä niinku. En mä mustanut tätä juomassa, pitää sillä tää maito. Joo, iskä tulee täältä näin kuule. Joo, iskä tulee täältä katsomaan sinua. Joo, kävikö sä vaipavaihtohommista äisken kanssa? Niin. Joo, oli osasko äiti vaihtaa vaipaa sulle? Joo. Ai että oikein pullaa ja kahvia. No. Nyt meillä alkaa tässä tällainen pieni siivoustuokio. Eiva, siivoustuokio. Siivoustuokio. En tiedä miksi mulla tuli tuosta mieleen tuo teletappituokio. Joo, mutta meitsi alkaa tekemään tiskejä. Eeva alkoi äsken tekemään, mutta mä pakotin sieltä lopettamaan, koska minä sanoin silleen, että minä teen tiskit, etkä sinä. Niin, ymmärsitkö? Sinä saat mennä vaikka nyt makkoilen tonne sohvalle. Ja ei osaa toimittomana. Niin, mutta nyt pitää välillä pakottaa olemaan toimittomana. Niin meet vaikka makkoilee sohvalle ja siellä on puhelinta tai nukkumaan vaan tai jotain. Tai sitten, kun noihin kukkiin on tullut jotakin kirvoja, niin me tappamaan ne yksitellen, otat sitä jokaisen kirvon pois. Pitää tappaa ne jollakin mäntysopaliuoksella ilmeisesti. Näissä siis, mitä nämä on? Peikonlehtiä, niin olikin. Niin tässä on jotakin, kattokaa. Täällä on joku tyyppi vaan syönyt tuolta, tuolla on tommosia juttuja. Ja täällä on sitten, näistä, niin nämä on ihan... Näistä kellastumaan siellä, tuolla, katsopa tuolla on niitä mustia pisteitä. Niin onkin. Ja meillä oli semmoinen aloe vera, kun se oli. Joo. Niin siihen tuli niin se meni ihan pois, pilaalle. Mutta
että se oli ilmeisesti tarttunut. Surkia homma, kun tulee tappaa meidän kukaan. Tuo sitruunakin varmaan kohta syyvää. Täällä on meikään sitruuna. Siis tää on se, minkä mä laitan kasvamaan sitruunasiemenistä, niin tää on lähtenyt kasvaa ihan hyvin. Mutta nyt te siivoamaan. Nyt metsi joutui pyykkäyshommiin, mutta näin tämä työjako menee, kun vauvalla tulee nälkä tai vauvalla on nälkä, niin kyllä se on pakko tuo äiskä mennä sitä syöttämään, kun ei täältä iskän tisseistä ei tuu maitoa. Kovasti se on yrittänyt, mutta ei tuu, mutta meikä nyt laittaa tässä vähän pyykkiä kuivumaan. Nyt on pyykit laitettu. Sitten lähdetään jatkaan piskien laittoa ja siivoamista. Oho, sehän pamahti. Sitten vielä tää loppukämpän siivous. No niin, nyt syyä. Metsä teki meille vähän riisipuuroa. Tai yhdessä tehtiin. No niin, metsi ei ole kauheasti tässä kerran kuhailemaan. Kello on kohta jo 10. Tuossa Eevan veli kävi vähän kahvilla ja poristiin tuossa pitkät tuokiot. Ja vauvaa ihmeteltiin, että miten voi olla noin ihana ja pieniä söpöjä. Niin kaikki vaan täydellistä. Ja sitten niin sain täällä vähän siivottaa. Sain tehtyä tiskit, mutta nyt siellä on näköjään taas tuo allas täynnä tiskiä. Ja kamera seuraavaa meikän naamaa. Niin ei surkia. Älä nyt. Niin, tuolla näköjään taas allas täynnä tiskiä, mutta ei sä, että pitää alkaa tekemään tuosta nekin tiskit tuosta pois. Ja nyt sitten meitsi tässä on vähän kitaraa alkanut opettelemaan soittaan, opettelun noita sointuja ja meikä opettelee vielä jonkun aikaa ja vauvaa tässä halailen ja ihastelen ja niin ja silittelen ja pidän sylissä ja kaikkia kivaa. Ja Liliä kanssa lähdetään kohta käymään taas Lili pihalla. Vähän kai sitten käytiin pissalla, mutta lähdetään kohta käymään. Käydään iltalenkillä eli sinun kanssa, joo. Lähet kuule Ollen kanssa, joo. Mutta nyt vähän reenataan tästä, kuulkaas kitaran soittua. Tuossa on E-molli ja sitten H7, niin se on varmaan vaikein sointu soittaa, mutta sitä käytetään tosi paljon. Onko saanut katsomaan noita lauluja? Otapa se menee. Miten se meni? Jaaho, minkä soitin sen väärin. Näin ja näin. Ei voi olla. Ei ookaanko. Hei, mitä mä nyt osaa soittaa? Siis tuo tuolta, sitten tuo ja tuo. Tässä. Ei, mitä? Ei, on se näin. Kuulostaa jotenkin. Onko se näin? On. Tää on kyllä vähän epäverässä tää kitarakin, ettei voi kuulostaa siksi vähän jänskälle. Mutta joo, tää kitara on ihan täydellinen soitin, kun tätä voi kerrostalossakin soittaa illalla ja yölläkin, kun tää ei kuulu mihinkään. On niin tämmönen hiljainen soitin ja niin rauhoittava soitin. Ja että mä niin nautin siitäkin, silloin kun kotona vielä asuu ja mun isovelikin asuu kotona ja se soitti aina kitaraa. Monesti kun menin nukkumaan, niin se alkoi olkkarissa soittaa kitaraa, niin voi että se oli niin ihanan kuulosta. Voi että sitä jää, sitä on kyllä kaivannut oikeesti. Että tuupa joskus soittelen tänne yöllä kitaraa. No niin, me katselin näyttää teille, tai siis kokeilla vähän soittaa tähän videolle ihan tällä kitaralla ja laulaa samalla yhtä laulua vähän, meikä muistaa, kun iskan tätä joskus laulanut, soittanut kitaralla laulunut ihan vaan soinnilla. Mä osaan tosi huonosti nää soinnut nyt, että saattaa tulla semmosia ihmetaukoja ja semmosia, mutta katsotaan. Noniin, lähdetäänpä nyt. Eiku nyt. Eiku nyt. Vitsi, meikä jossain nyt. Lapsoset ketterät kotihasta, koivusta oksat taittaa. Noistapa nopsilla käsillänsä saunahan vihdat laittaa. Lauteilla saunaan kotoisen taas illalla kylpy maittaa. Lauteilla saunaan kotoisen taas illalla kylpy maittaa. Hyvä näkö, meikä laulu ihan mitä sattuu. Joo, no niin. Semmonen. Ei meikä on alkanut näitä videoita tekee silleen, että meikä ei kiinnosta. Meikä vaan tekee ja ihan sama, ihan kaikkia mitä mä normaalistikin teen täällä, en silleen häpeä yhtään. Elikkä laitan omaa lauluääntäkin tänne, vaikka vois olla opetellutkin jotakin. Siis olisi siistiä päästä laulutunnelle oikeasti. Pikkusi olisi siisti. Tykätkää videosta, jos haluat, että mä menen laulutunnelle. Elikkä, ei tässä nyt tarkoita, että jos joku venaatti pykköstä, niin se sanoo vähän niin kuin, että ootpa huono laulaa, että meppä tunnelle sille. Joo, vainankaan tykkästä videolle, jos tykkäsit. Joo. Pistä kiinni. Nyt alkaa olen jo kello aika paljon. Kello on jo yli 12, eli nyt on periaatteessa jo torstai. Kello on 3:00 ja mä alan tässä nyt, niin kuin mä sanoin mä edellisvideolla, että mä oon semmonen yöeläjä ja aina, niin että on semmonen yöeläjä ja aina yöllä editoin videot, niin mä alan nyt editoimaan huomispäivän videota. Elikkä tätä. Siis
huomispäivän videota, eli just tätä videota. Mutta kiitos, jos katsoitte tämän videon, ja oikeasti jos tykkäsitte videosta, niin painakaa oikeasti sitä peukkoa, niin mä tiedän, että te tykkäätte näistä videosta, ja sitten pysyy motivaatio tehdä näitä videoita, kun tietää, että siellä on ihmisiä, jotka tykkää näistä videoista. Ja muistakaa tilata kanava, jos ette ole vielä tilannut, niin päästään tavoitteeseen, eli 10 000 tilaajaa loppuvuoden aikana. Mä aion onnistua siinä, joten nyt auttakaa mua, että mä oikeasti onnistun siinä. Mutta nähdään taas sitten seuraavassa videossa. Moikka!